No niin, nyt on sitten tallennuskin käynnissä. Eli tehtävähän lähtee perinteiseen tapaan siitä liikkeelle, että ensin piirretään vapaakappalekuva, jossa näiden tukien kohdalle piirretään tukireaktiot, sellaiset tukireaktiot, joita nämä tuet kykenisivät kantamaan. Ja sitten sen jälkeen muodostetaan sen mukaiselle vapaakappalekuvalle tasapainoyhtälöt vaakasuuntaan, pystysuuntaan ja kiertosuuntaan, ja niistä ratkaistaan tukireaktiot. Ja sehän pitäisi olla nyt jo enemmän tai vähemmän tuttua kauraa kaikille, niin tehdäänpä sillä että käytetään tässä alussa nyt tuommoinen 15 minuuttia siihen, että itsenäisesti teette tuon vapaakappalekuvan tasapainoyhteydet ja tukireaktioiden laskennan, ja sitten tuossa vartin päästä sitten lähdetään etenemään siitä yhdessä sitten eteenpäin. Eli itsenäistä työskentelyä nyt sitten 15 minuuttia. Vielä tässä kohti sanon, että jos on joku kohta, missä tulee epäselvyyksiä, homma tökkää tai ei pääse ylipäätään alkuun, niin velvoitan kysymään. Pitää kysyä, koska voi olla joku muukin, joka on pohtinut ihan samoja asioita. Se hyödyttää sitten kaikkia.
No joo, olisiko joku ehtinyt saamaan jo ratkaisua noille tukireaktioille? AX, AYT, BYtä haetaan. Olisiko toi BY 7,23 kilonewtonia? Kuulostaa pikkusen isolta siihen verrattuna, mitä mie sain. Ai jaa, okei. Okay. Onko muita BY ja ehdotuksia? AX on 0, AY on 5,4 kilonewtonia. Joo, BY on 2,6. kyllä. Sellaisia miekin sieltä Oho, sain. oho, Katsotaan, oho. homma lähtee. Mie teen tämän tasapainoyhtälöt ja niiden ratkaisun suhteellisen nopeasti, että päästään riittävästä aikaa sitten tuohon varsinaiseen asiaan, eli rasituksiin, mutta jos tulee joku kohta, missä tulee mieleen, että miksi tehdään noin, niin ehdottomasti pitää kysyä. Vaakasuunta ei ole muuta kuin tuo AX. Voidaan todeta, että se on 0. Pystysuunta meillä on AY plus BY, ne on piirretty ylöspäin, on plussaa siis. Sitten meillä on miinus F1, miinus F2, miinus F3 ja plus F4 yhtä kuin 0. Sitten tuo kiertosuunta, minkä minä yleensä tuppaan tekemään tuon A-tuen ympäri. Aloitetaan BYstä, eli BY-voiman momentti tuonne Ahan on BY kertaa L, kokonaispituus. Sitten plus F4 kertaa 3 kertaa A plus B ja miinus F3 kertaa 2A plus B. Miinus F2 kertaa A plus B ja miinus F1 kertaa B on 0. Ja tuolta nyt sitten kun ratkaistaan BY, sille tulee 1 jaettuna L kertaa miinus F4 kertaa 3A plus B plus F3 kertaa 2A plus B plus F2 kertaa A plus B plus F1 kertaa B. Ja numeroarvoilla niin paljon kuin 1 jaettuna 13 metriä kertaa miinus 3 kn kertaa 3 kertaa 2 metriä plus 4 metriä plus 4 kilonewtonia kertaa 2 kertaa 2 metriä plus 4 metriä plus 2 kilonewtonia kertaa 2 metriä plus 4 metriä. Tämä jatkaa toiselle riville plus 5 kilonewtonia kertaa 4 metriä. Ja tuo kun ratkaistaan, niin sieltä tulee tuo äsken kuultu plus 2,4
615 kN, eli noin 2,6 kN. Ja sitten se AY ratkaistaan tuosta pystysuuntaisten yhtälöstä. Ei siis vaan tuolta asti noin. Se on nyt sitten F1 plus F2 plus F3 miinus PY miinus F4. Eli 5 kilonewtonia plus 2 kilonewtonia plus 4 kilonewtonia miinus 2,615 kilonewtonia miinus 3 kilonewtonia. Ja A1 tulee noin 5,39 kN, vaan noin 5,4 kN. Sellainen tulos saatiin noille tukireaktioille. Ja mitäs nyt sitten, jos olisi käynyt niin, että meillä jompikumpi näistä tukireaktioista olisi ratkennut negatiivisena. Nythän ne molemmat ratkesi positiivisena, mutta jos laskennan jälkeen laskimesta näyttäisikin, että jompikumpi on etumerkiltään negatiivinen, niin mitä se tarkoittaa? Onko sitten vapaakappalekuva on piirretty alun perin väärään suuntaan se? Kyllä, sitä se tarkoittaisi. Eli jos vaikka B1 olisi tullut miinus 2,6 kN, niin todellinen BYn suunta olisikin alaspäin. Ja siinä kohtaa sitten, jos näin kävisi, niin ehdottomasti kannattaa ja pitää piirtää uusi vapaakappalekuva, jossa se voima on käännetty oikeaan suuntaan. Ja sitten jatkossa sen voiman lukuarvona käytetään positiivista arvoa. Koska jos sitä yrittää pitää mielessä, että se suunta on vaikkapa ylöspäin, mutta oikeasti se onkin miinusmerkkinen, niin aivan varmasti jossain vaiheessa myöhemmin sitten tulee menemään sekaisin. Eli jos tulee tilanne, että teillä vaikka tentissä tulee tehtävä, jossa jompikumpi tai molemmat tukireaktiot on negatiivisia, niin siinä kohdassa sitten uusi vapaakappalekuva ja tukireaktiot piirtäen oikeaan suuntaan, ja sitten vielä sen jälkeen muistetaan huomioida se, että se lukuarvosta otetaan sitten se miinus sieltä edestä pois, kun se on siellä kuvassa käännetty oikeaan suuntaan. Ja jos haluaa, niin voi tietysti tehdä ihan tasapainoyhtälöt ja ratkaisun ihan alusta loppuun asti uudestaan, niin silloin se on ainakin varma. Mutta tosiaan se, että kun sitten se voima käännetään sinne sen oikeaan suuntaan vaikuttamaan, niin sitten se tukireaktion lukuarvo on positiivinen oltava. Joo, mutta sitten lähdetään ratkaisemaan rasituksia, ja nyt tuossa meillä on 4 kappaletta pistevoimia, niin minä merkkaan sillain, että jokaisen pistevoiman kohta on nyt sitten sen numeroinen leikkaus. Merkitsen ne tuonne tuollaisilla palloilla. Noin. Sitten piirretään koordinaatisto meille tuolle leikkausvoimakuvaajalle. Noin.
Niin pystyakseli ja sitten vaaka-akseli. Leikkausvoima Q, yksikkö on kilonewtonia. Positiivinen suunta on alaspäin. Noin. Ja nyt jos lähdetään tekemään leikkausvoimakuvaajaa sillä nopeutetulla menetelmällä lähtien täältä oikeasta laidasta liikkeelle, niin mitäs me sinne tehdään? Mitä me piirretään tuonne oikeaan laittaan kuvaajaan? No eikö se ole toi BY ylöspäin sitten? Kyllä se on. Eli siinä seuraa voimaa follow the force periaatteen mukaisesti, kun oikeasta laidasta lähdetään, niin BY:n suuntainen ja suuruinen nuoli, eli tässä tapauksessa ylöspäin. Ja nyt sitten, kun katsotaan, mihin se BY meidät tuolla johdattaa, piirretään saman tien tuonne tuo taso, minkä suuruisen leikkausvoiman se sinne saa aikaan, niin sehän on tietenkin tuon 2,6 kilonewtonia. Ja nyt se on tietenkin miinuspuolella. Täällä yläpuoli meillä kuvaajasta on miinusta. Miinus 2,6. Noin. Mutta tässä kohti ennen kuin lähdetään menemään eteenpäin, niin tehdään homma vielä niiden suuntasääntöjen kautta. Ihan sen takia, että opitaan se, että suuntasäännöt käytännössä toteuttaa tämän nopeutetun piirtämisen mukaisen ratkaisun. Leikkausvoima kuvaaja. Ja tehdään nyt sitten osakappale tuonne leikkaukseen 4 asti oikealta. Ja piirretään siihen tuo voima PY. Ja piirretään myöskin sitten tuohon suuntasäännöt. Viereen. Suuntasäännöthän sanoo, että kun meillä on leikkauksen oikeanpuoleinen osakappale, niin poikittaisvoimille, jotka tuottaa leikkausvoimaa, plussuunta on alaspäin. Voimat ja momentit, momentteja tuottavat voimat ja pistemomentit, niiden positiivinen suunta on vastapäivään, ja normaalivoimien positiivinen suunta on oikealla. Noin. Ja nyt kun tästä sitten katsotaan tätä väliä, eli leikkausta tai välien leikkauksen 4 ja B välissä, niin mikä on meidän leikkausvoima huomioiden tämä suuntasääntö ja BY:n suunta?
Onko se PY plus F4? Ei oteta vielä F4, eli tarkastellaan vain tätä osakappaletta nyt, ja siellä on vain tuo voima BY. Ja nyt vielä korostan, että huomioit tuo BYn suunta. Oho, Joo, siis -2,6. kyllä. Eli koska meillä on täällä BY vaikuttaa ylöspäin, ja meidän poikittaisvoimien plussuunta olikin alaspäin, niin silloin tuo leikkausvoima tuolla välillä on miinus BY. Koska näiden suunnat eivät ole samat. Suuntasääntö sanoo, että plussuunta on alaspäin, mutta BY vaikuttaa ylöspäin. Eli BY on silloin miinus, aiheuttaa miinusmerkkistä leikkausvoimaa. Ja se on silloin se -2,6 kN, mikä me havaittiin jo täältä, kun me piirrettiin se. Juuri näin. Mutta sitten mennäänpä takaisin tuonne meidän kuvaajaan. Sitten lähdetään liikkumaan tuolta piirretyn nuolen kärjestä palkkia eteenpäin, tässä tapauksessa siis vasemmalle, kunnes törmätään seuraavaan pistevoimaan, joka meillä on nyt tuo F4. Kirjallisesti tähän vähän noita leikkauksen kohtia, niin helpompi havainnollista. Eli follow the force-periaatteen mukaan edetään palkkia vasemmalle, kunnes törmätään seuraavaan voimaan, joka meidän tapauksessa on nyt sitten tuo F4. Ja mitä sitten tapahtuu? 3 kilonewtonia ylöspäin. Kyllä vain. F4 verran ylöspäin. Eli tässä tapauksessa se 3 kilonewtonia. Noin. Ja tehdäänpä sama juttu kuin aikaisemmin. Tehdään se tuolle osakappaleelle myös sama tarkastelu. Meillä on leikkaus 3, leikkaus 4, oikeassa laajassa vaikuttaa PY, ja sitten meillä vaikuttaa tuossa leikkauksen 4 kohdalla voima F4. Kysymys, miten määritellään suuntasääntöjen mukaan leikkausvoima tuossa välissä 3–4. Huomioiden nämä voimat ja tämä suuntasääntö.
Mitä tulee? No tuleeko siihen nyt sitten toi -2,6 -3? Kyllä, siihen tulee. Eli meillähän tämä BY täällä edelleen säilyy. Se on edelleen se -2,6, eli miinus BY. Sen lisäksi me huomioidaan F4, joka sekin vaikuttaa miinussuuntaan, eli ylöspäin on suuntasäännön suhteen. Siksi se F4kin tulee sinne miinusmerkkisenä. Ja lukuarvoilla sehän on nyt sitten tuo -2,6 kn -3 kn. Ja siitä tulee -5,6 kilonewtonia. Ja nyt jos me mennään tänne meidän kuvaajaan takaisin, ja kuvaajassa halutaan määrittää se taso, mihinkä tuo F4 meidät siellä johdattaa, niin tämä tasohan on -2,6 kn -3 kn, eli -5,6 kn. Koska me mentiin ensin 2,6, tuommoisen piirteli. Mennään ensin 2,6 miinuksen suuntaan, ja sitten seuraava pykälä edetään -3 kilonewtonia lisää, niin me päädytään tuonne -5,6. Ja sehän on sama, mikä me tässä laskettiin. Ihan sama laskutoimitus. Täällä vaan tehtynä suuntasääntöjen kautta ja täällä tehtynä tuon graafisen piirustuksen opastamana. Ja nyt sitten välikoetta ajatellen on tärkeää teille, että teillä on se laskenta siinä laskutehtävässä, miten te olette tämän lopputulokseen saaneet. Eli ei riitä se, että teillä on merkitty sinne -5,6 taso, vaan tämä laskenta on oltava näkyvissä, että minä näen, että teillä on ollut ajatus, miten te olette päätynyt siihen leikkausvoiman tasoon. Se voi olla tehty tällä suuntasääntöjen laskennalla, se on ihan okei, mutta on myöskin okei tehdä se tänne kuvaajan lähelle näin tällä tyylillä. Mutta se pitää olla laskettu auki. Jees. No mitäs sitten seuraavaksi tässä meidän kuvaajassa tapahtuu? Mitäs me seuraavaksi tehdään? Päädyttiin tuonne. Sitten vasemmalle tuohon 3 kohdalle viiva. Kyllä. Edetään vasemmalle, kunnes törmätään seuraavaan pistevoimaan. Ja se tarkoittaa nyt meillä F3. Ja mitäs sitten? Neljä kilonewtonia alaspäin. Kyllä vain. Mennään tuossa kohdassa, kun törmätään siihen voimaan, niin follow the force, seurataan voimaa periaatteen mukaisesti voiman suuntaan ja voiman verran, siis 4 kilonewtonia alas.
Ei mennä kyllä tuonne asti. Ei mennä ihan sinne asti. Vaan johonkin suurin piirtein tuonne. F3 oli 4 KN. Joku 3. Joo, siis joo, F3 ja 4 kilonewtonia. Kyllä, se oli itsekin. Se oli 4 kilonewtonia ja se johtaa meidät tänne tasoon. Noin. Joka on miinus 5,6 kN plus 4 kN. Ja sehän on yhtä kuin miinus 1,6 kN. Miinus 1,6 tulee tuohon. Ja jälleen kerran tehdään sama juttu nyt sitten tässä osakappaleelle. Leikkaus 2 on tuolla jo vasemmassa laidassa meillä. Meillä on siellä leikkaus 3, leikkaus 4 ja sitten meillä on laajassa PY. Leikkauksen 4 kohdalla vaikuttaa F4. Leikkauksen 3 kohdalla vaikuttaa F3. Noin. Ja nyt on jo tuttu harjoitus aikaisemmasta, kun lasketaan leikkausvoima Q välillä 2.–3. noin, niin minkälaisen yhtälön nyt saatte näille sitten huomioiden nämä voimat? Miinus, joo, Sano miinus 2,6 kN, miinus 3 kN plus sitten toi F3, mikä se olikaan, plus 4 kN. Kyllä, juurikin näin. Minä kirjoitan nämä vielä kirjaimilla tähän. Eli tämä rimpsuhan pysyy samana, mikä täällä aikaisemmin oli. Meillä on siellä edelleen miinus PY, meillä on miinus F4, ei ole muuttunut mihinkään. Mutta sen lisäksi meillä on täällä tämä F3, ja nyt se vaikuttaa alaspäin, ja hupskeikkaa, se on meillä suuntasäännön plussuunta. Ja siksi me huomioimme F3 plusmerkkisenä. Eli miinus 2,6 kN, miinus 3 kN, plus 4 kN. Ja siitä tulee se miinus 1,6 kN. Mikä on se täsmälleen se sama laskenta, mikä me tehtiin täällä tuohon kuvaajaan. Eli tällä tavoin tuo suuntasäännön mukainen laskentatapa hienosti toteuttaa meillä sitten saman, mikä pystytään tuota graafisesti nopeutetulla menettelyllä sitten havaitsemaan. Niin se pitää tietenkin ollakin. Eli tarvitsisi tentissä tehdä näitä, mitä sä oot nyt tähän
alanurkkaa piirrellyt näitä leikkausvoimakuvaajia, vai riittääkö se, että piirtää vaan ton häkkyrän tuohon toi graafinen kuva, mikä toi nyt Joo, olikaan. joo. Eli ei tarvii laskea kaikkia näitä, ellei ihan välttämättä halua. Mutta kun piirrätte tämän häkkyrän, eli leikkausvoimakuvain, niin nämä laskennat, miten te olette päätynyt niihin tasoihin, ne on oltava näkyvissä siellä. Itse minä haluan, että se laskenta näkyy, miten te olette päätynyt niihin tasoihin, mitä te sitten täällä vasemmassa laajassa esitätte. Se on oltava auki laskettu. Mutta tosiaan, ja silleen se oikeastaan kannattaakin tehdä, koska se on paljon nopeampaa, ei mene tenttiaikaa sit hukkaan siihen, että piirtelee näitä osakappaleita ja muita. Mutta kyllä silleenkin saa tehdä, ei siinä mitään. Mutta tässä harjoituksessa tehdään vähän niin kuin molemmat just sen takia, että ymmärretään se niiden välinen yhteys. Jees. No sittenhän me jatketaan ollaan tuolla leikkauksessa 3. Ja nyt tässä alempanahan laskennassa me nähtiin, että 2 ja 3 välillä on se vakio leikkausvoima, mikä on toi 1,6. Kunnes sitten törmätään tonne voimaan F2. Ja tässä vaiheessa kaikki jo arvaakin, mitä tapahtuu. Mennään sitten F2 verran F2 suuntaan. Ja sehän on meillä 2 kilonewtonin suuruinen voima. F2 on 2 N. Ja sen seurauksena me päädytään tänne leikkausvoimakuvaajan positiiviselle puolelle. No kuinka paljon? Me laskemme tässä. Lähtötasahan oli tuo miinus 1,6 kilonewtonia. Sitten siirrytään 2 kilonewtonia plussan puolelle, plussuuntaan, ja se johdattaa meidät plus 0,4 kilonewtonia. Täällä on siis plus 0,4. Ja nyt tässä vaiheessa minä en taida enää osakappaletta viitsiä tonne käydä tekemään, että ehditään tehdä sitten taivutusmomenttikuvaajakin valmiiksi. Mutta jos tehtäisiin se osakappale sieltä, niin samaan tulokseen 0,4 päädyttäisiin. Ja totta kai sitten myöskin, jos vaikka tehtäisiin se osakappale tuolta vasemmalta käsin, nythän meillä tässä näissä lähdettiin oikealta päin, mutta että me voimme ratkaista ihan vastaavalla tavalla ottamalla osakappale tuolta vasemmalta päin. Yes. No sitten kiirehditään eteenpäin, että ehditään vielä nuo momenttikuvaajat tehdä. Jatketaan. Seuraa voimaa periaatteen mukaisesti vasemmalle. Leikkaukseen 1. Ja siinä törmäämme voimaan F1, joka vaikuttaa meillä nyt alaspäin, ja se on yhteensä 5 kilonewtonin suuruinen. Ja se johtaa meidät jonnekin tänne. Ops, nyt meni väärään kohtaan. Korjataan vähän. Noin. Nyt tänne. Piti piirtää tuo
F1, joka on 5 kilonewtonia. Ja se johtaa meidät sitten tänne leikkausvoimatasoon, joka on tuo lähtötaso plus 0,4 kilonewtonia plus 5 kilonewtonia positiiviseen suuntaan, eli plus 5,4 kilonewtonia päädytään. Ja nyt mikäli kaikki on mennyt hyvin, niin kun jatketaan sitten tätä tasoa tuonne vasempaan laitaan asti, niin täällä vasemmassa laidassa, kun laitetaan sinne voima AY vaikuttamaan sen vaikutussuuntaan, niin meidän pitäisi päästä nollaan. Eli AY, joka nyt oli sitten sen 5,4 kN, johdattaa meidät nollaan, eli oikein on mennyt. Jos noin ei käy, niin näissä tapauksissa, missä meillä on kaksitukinen palkki, jotka on päistä nivelöityjä, niin jos niissä ei päästä nollaan tuolla vasemmassa laajassa tuolla tukireaktiolla AY, niin sitten jotain on mennyt pieleen. Ja sitten seuraavaksi väritellään hienosti tuo. Me ensin merkitään tietenkin plus- ja miinuspuolet tonne kuvaajaan. Täällä on miinusta. Täällä on plussaa. Ja sitten tehdään entä väritysharjoitusta siihen näin. Saadaan tämä näyttämään hienolta. Nyt on vähän laskentojakin seassa, mutta koettakaa saada selvää. Mitenkäs toi muuten nyt, kun ton AY laittoi tuohon lopuksi ja se nousee ylöspäin, mutta kun se on plusmerkkisenä täällä laskennoissa, mutta tässä lähtee nuoli nyt ylöspäin, eli miinuksen suuntaan. Niin se niin kuin siirtää sen miinuksen suuntaan. Ja niin kuin se pitää tehdäkin. Eli mehän lähdetään täältä AYllä täältä plus 5,4. Ja sitten me siirrytään miinuksen suuntaan sen 5,4 verran, niin se päätyy nollaan. Okei. Koska me noudatetaan tuota voiman suuntaa. Ja siksi tässä menetelmässä on tärkeää, että aloitetaan täältä oikeasta laidasta aina. Niin silloin me voidaan noudattaa tuota seuraa voimaa periaatetta. Jos aloitettaisiin täältä vasemmasta laidasta, niin meidän pitäisi mennä aina niin kuin kaikkia voimavektoreita niin kuin vastavirtaan. Katsia kiinni. No pikkusen kyllä lyö hihna tyhjää nyt. Siis kyllähän tuo järkeä käy tuo kuvaaja, mutta se, että millä periaatteella toi AY, kun se on plusmerkkinen, niin lähtee niin kuin miinuksen suuntaan päin kulkemaan. No se tulee oikeastaan ihan siitä, että kun sinä ajattelet tätä suuntasääntöä, niin se AYhan kulkee tämän suuntasäännön negatiiviseen suuntaan. Kun me on tässä lähdetty niin kuin oikealta vasemmalle tarkastelemaan. Mutta eikö tuon suuntasäännön mukaankin, jos ajattelee niin kuin plussa on niin kuin alaspäin ja tuo AY on plusmerkkinen, niin pitäisi lähteä sen perusteella tuosta alaspäin eikä ylös. Tässä ei saa ajatella sitä, mikä täällä on tukireaktiolla etumerkki. Sitä ei pidä missään tapauksessa ajatella, vaan pitää ajatella vaan sitä, että mikä on suuntasäännön positiivinen suunta ja
mikä on sen voimavektorin nuolen suunta siihen suuntasääntöön. Et se, että täällä on plus etumerkki, niin se pitää tavallaan niin kuin unohtaa. Ei Koska kun tää ei joo, nyt mä tajunkin No niin, tosiaan toi nuoli. Kyllä toi AY-nuoli näyttää joo. ylös. Joo, nyt Ja mä, sitten, hyvä. Ja sitten vielä, jos me lähdettäisiin tarkastelemaan vasemmalta käsin osakappaletta, näin, piirrettäisiin se AY tänne tähän laitaan, ja sitten laitettaisiin se suuntasääntö tänne, niin meillähän on poikittaisvoimien positiivinen suunta on ylöspäin, eikö niin? joo, mutta joo, siis kyllä mä ton nyt tajusin, kun Joo, katsoo hyvä. Eli noiden nämä on niin nuolien samaan suunnalla. suuntaan, niin sen seurauksena täällä on sitten plus 5 pistettä. Just näin. Joo. Jep, sait kiinni. Yes, kiitos. Hyvä. Tuo oli erittäin hyvä kysymys, koska se varmaan auttoi montaa muutakin ymmärtämään tätä. Sen takia on hyvä, että työ kysytte. Hyvin todennäköisesti, jos työ itse pohditte jotain asiaa, niin joku muu on pohtinut samaa asiaa. Se, joka uskaltaa kysyä, tekee palveluksen kaikille. Jees. Siinä me saatiin leikkausvoimakuvaaja valmiiksi. Ja teen pikkusen paksummaksi vielä noin koordinaattiakselit tuohon, niin se näyttää vähän ehkä selkeämmältä sillain. Ei tämä nyt kyllä hirveän selkeä kuva ole muutenkaan, mutta joskus näin. Sitten tehdään koordinaatisto valmiiksi tuolle taivutusmomenttikuvaajalle. Noin. Ja tehdään se nyt sillä lailla, että laitetaan se vaaka-akseli tonne jo valmiiksi aika ylös, koska me nyt tiedetään se, että meidän taivutusmomenttikuvaaja tulee olemaan positiivisella puolella koko matkalta. Niin siksi piirretään se niin kuin näin. Noin. Taivutusmomentti M, yksikkönä kilonewton metriä. Ja nyt sitten tehtävänä on laskea taivutusmomentit kaikkien pistevoimien kohdissa. Mikä tarkoittaa siis näitä kaikkia leikkauksia käytännössä siis. Siirtän ne leikkaukset vielä tuonne alas asti, niin on helpompi sitten laittaa ne arvot sinne. Hänen kakkonen, kolmonen, nelonen. Noin. Ja lähdetäänpäs, nyt tässä ei siis taivutusmomenteissa meillä ei ole semmoista graafista menettelymahdollisuutta, vaan meidän pitää rujon raasti vaan käyttää suuntasääntöä. Tehdä osakappaleet reunasta kuhunkin leikkaukseen asti ja sitten laskea suuntasäännöllä momentit. Siihen ei ole kiertotietä eikä oikotietä onneen. Lähdetään ensin tuosta leikkauksesta 1. Piirrellään sinne osakappale.
Vähän hyppii tuo kynän paikka, mitä tuota tässä kohti käy. Tehdä tuohon tuommoinen kynän kalibrointihomma. Haittaa vähän piirtämistä, kun tuo kynä piirtelee itsekseen, minne sattuu. Pieni tauko. Voisitte vaikka itseksenne käydä laskemaan tuota ykkösleikkauksen taivutusmomenttia sillä aikaa, kun minä tässä kynää kalibroin. No niin, miepäs piirrän vielä tonne nuo suuntasäännöt. Silloin kun meillä on leikkauksen vasemmanpuoleinen osakappale, niin meillä oli poikittaisvoimille ylöspäin plussaa, momenteille myötäpäivään plussaa ja normaalivoimille vasemmalle plussaa. No niin, mitäs työ sanoisitte, mitä meille tulisi momentiksi leikkauksessa 1? Meillä on nyt tässä osakappale. Halutaan laskea tässä kohti leikkauksessa 1 vaikuttava taivutusmomentti. Meillä on osakappaleeseen vaikuttava voima AY. Momenttivarrella 4 metriä ja suuntasääntö oli tuo. Oliko se nyt sitten 5,4 kertaa 4? Kyllä se on. Eli se on tuo plus AY kertaa etäisyys B. Ja plus just sen takia, että tuo momentin suunta on sama kuin tuo suuntasääntön positiivinen suunta. Eli AY pyrkii pyörittämään tuota osakappaletta näin päin. Jos ajatellaan, että tuolla olisi sarana tuolla leikkauksessa 1. Ja sen takia se plussa siellä. Ja nyt minä laitoin tähän sulkeitten eteen ton plusmerkin siksi, että se on se momentin suunta. Se, että AY sattui nyt olemaan ylöspäin ja se on meidän XY-koordinaatiosta plussuunta, sillä ei ole tämän kanssa mitään tekemistä. Vähän sama juttu kuin siinä aikaisemmin, mitä puhuttiin tuosta leikkausvoimakuvaajasta. Että se, mikä ton tukireaktion etumerkki sattuu olemaan, niin se pitää ihan niin kuin oikeastaan kokonaan unohtaa tässä näiden rasitusten laskennassa. Pitää vaan katsoa sitä suuntaa ja sen suuntaa verrata tähän suuntasääntöön, niin se kertoo etumerkki. Ei se tukireaktion itsensä etumerkki. Eli siinä nyt sitten tarkemmilla arvoilla, kun laskeskellaan, niin 5,39 kilonewtonia kertaa 4 metriä. Siitä tulee noin plus
21,6 kilonewtonmetriä. Ja merkitään se tonne leikkaustaivuusmaittikuvaajaan suurin piirtein tuonne. Siellä on se meidän ensimmäinen momenttipiste. Ja sen taso vielä sitten kirjoitetaan sinne. Plus 21,6. Noin. No sitten mennään leikkaukseen 2. Sen pidempi osakappale. Ykkönen on edelleen tuossa matkan varrella. Ja piirretään tuohon osakappaleeseen kaikki siinä vaikuttavat voimat. AY ylöspäin. Ja sitten tuossa leikkauksen 1 kohdalla vaikuttava F1 alaspäin. Ja jälleen kerran ajatellaan, että meidän osakappale on saranoitu tuosta leikkauksen 2 kohdasta. Siinä on ikään kuin nivel. Ja mietitään, paljonko meillä tulee tuon osakappaleen kautta siinä vaikuttavista voimista momenttia tuonne meidän saranakohtaan. Huomioiden suuntasääntö. Tässä sanoisin. Ei haittaa, vaikka menee väärin. Se on yksi hyvä tapa oppia se, että tekee ensin väärin. Älkää sitä pelätkö. Ehkä mieluummin nyt väärin ja sitten välikokeessa oikein. Ajatuksia. Onko Rohkeasti sillä vaan. sama alku kuin tuossa äsken, mutta sitten lisäksi vielä toi B plus A niin varrenpituudeksi ja voimanpituudeksi se, tai voima siihen vielä päälle. Joo. Eli miten siellä kirjoittaisit sen noilla voimilla ja noilla näillä, mitä täältä löytyy. Oikeaan suuntaan olet kyllä ajatellut, ei siinä mitään. Olisiko se toi plus AY kertaa 4 kertaa 6? 4 kertaa 6. Vai 4 kertaa 2? Ja haet varmaan 4 plus 2. Joo, AYn momenttivarsihan on B plus A, eikös vaan? kyllä, joo, totta. Se on ihan oikein. Ja se on plussaa. Eli meille tulee alkuun se AY kertaa B plus A. Just näin. Ja sitten
Olisiko miinus F1 kertaa A? Ihan oikein. Ja miinus nyt sen takia, että tuo F1 hän kampeaa tuota osakappaletta tähän suuntaan. Ja se on meillä tuon suuntasäännön mukaan negatiivinen suunta. Siksi miinus. Miinus Fy kertaa A. Ja muita voimiahan meillä siellä ei osakappaleessa ole, jotka kampeja. Siellä on vain nuo kaksi. AY, sen aiheuttama momentti. Ja sitten F1, sen aiheuttama momentti. Ja tuosta sitten kun lukuarvo laskeskellaan, niin saadaan 5,39 kN kertaa 4 metriä plus 2 metriä miinus 5 kilonewtonia kertaa 2 metriä. Ja laskettuamme sen lukuarvon saamme tulokseksi plus 22,3 kilonewtonmetriä. Eli tuolla leikkausvoimissa me pystyttiin aina, kun edettiin, niin pystyttiin ottamaan pohjaksi tämä vanha leikkausvoima. Vaikka tuossa oli täällä oli miinus BY miinus F. Sitten kun lähdettiin laskemaan seuraavaa leikkausta, niin otettiin sinne se pohjaksi se vanha miinus BY miinus F4. Ja sitten lisättiin vaan siihen se uusi vaikuttava voima. Mutta momenteissa me ei voida toimia suoraan näin, koska meillä tämä momenttivarsi täällä muuttuu. Koska meillä edetään pidemmälle, niin täällä meillä on momenttivarsi AYllä tuo 4 metriä, noin. Mutta sitten tässä alemmassa tapauksessa momenttivarsi onkin tietenkin B plus A, kun me on edetty tuonne leikkauksen 2 kohdalle. Eli se momenttivarsi näissä aiemmin huomioiduissa voimissa kasvaa aina, kun me edetään pidemmälle. Ja sitten meidän pitää laskea se aina niin uusiksi. Huomioida niille aiemmin lasketuille voimille jo se uusi momenttivarsi tuossa siinä leikkauksessa, mitä ollaan kulloinkin laskemassa. Ja se menee joskus pieleen. Että joskus on sellaisia tenttitehtäviä, missä niin kun lasketaan toi A, esimerkiksi tässä tapauksessa leikkauksen 1 momentti, sitten lähdetään laskemaan 2 momenttia silleen, että lisätään tuohon 1 momenttiin vaan sitten F1 aiheuttama momentti. Eihän se silleen mene. Se ei toimi niin, vaan pitää laskea kaikkien osakappaleissa vaikuttavien voimien momentti sinne tarkasteltavaan leikkaukseen. Ja nyt sitten, niin. Voiko olla mahdollista, että kun mä laskin tuolta toisesta suunnasta, mä sain 22,2. Niin voiko tässä olla niin kuin tämmöistä heittoa? Niin. Joo, mä mietin vaan tentissä sitten, että voi olla pyöristysvirhekin, joo. Minä olen laskenut nämä arvot nyt sitten näillä niin kuin 2 desimaalin tarkkuudella, että nämä on suhteellisen tarkkoja, mutta varsinkin jos olet käyttänyt 1 desimaalin tarkkuutta niissä, niin voi olla, että tuommoinen heitto saattaa sieltä tulla. Mutta siis tärkeämpää kuin se, että onko se desimaali nyt kohdallaan vai ei, on se, että minä näen siinä tentissä, että olette laskenut sen oikein. Että jos siellä lasket oikean kautta ja sinun tämä rimpsu tässä sit oikean kautta näyttää oikealta, vaikka siellä nyt olisi sitten joku desimaaliheitto, niin ei se ole se kriittinen juttu. Joo, kun tuolla toisessa suunnassa ei ole niin kuin 1 desimaalin arvoja, niin näkemättä sinun laskua voisin nyt sanoa, että todennäköisesti johtuu pyöristystarkkuudesta. Joo. Yes. Ja nyt sitten tuo 22,3 leikkauksessa 2 me merkitään tänne pisteenä. Ja kuvaajaan tietysti se taso. Noin. Sitten lähdetään tekemään eteenpäin. Saisinko minä tuon
3 tähän samalle sivulle, niin sitten voisi ehkä 4 mahtua tuohon vielä vasemmalle. Tässä 3 tänne, tähän kohti. Ja nyt kun me edelleen tarkastellaan tässä minun systeemin mukaisesti tuolta vasemmalta päin, niin sehän näyttää suunnilleen tältä. Tuolla meillä oli se AY. Meillä oli F1, F2, F3, noin. Ja nyt taas sama kysymys. Mikä on meidän momenttileikkauksessa 3, huomioiden tämä suuntasääntö? Tai miten se lasketaan? Tuossa oli mitta B, tuossa oli mitta A, tuossakin oli mitta A. Minkälaisella yhtälöllä ratkaisi sitten M3? No olisiko se nyt sitten 5,39 kilonewtonia kertaa 4 plus 2 plus 2 metriä ja miinus 5 kilonewtonia kertaa 2 miinus 2 kilonewtonia kertaa, hetkinen, mitä siihen nyt sitten tuleeko? 2, ei vai 4, mitä siihen? Enpäs A on tiedä. 2 metriä, joo. Eli F2, joka on 2 kilonewtonia, sen momenttivarsi on tuo A, joka on se 2 metriä. Ihan oikein pähkäilty. Eli AY edelleen pyörittää meidän suuntasäännön plussuuntaan. Siksi se positiivisena, mutta nyt AYn momenttivarsi on koko tämä etäisyys, joka on siis B plus 2 kertaa A plus A. Sitten F1, se pyörittää edelleen miinussuuntaan, mutta sen momenttivarsi on nyt tuo A plus A, eli 2A. Ja sitten F2 täällä
pyörittää sekin miinussuuntaan. Ja sen momenttivarsi on vaan tuo 1A. Ja se tulee sitten tähän näin. Ja lukuarvoilla nyt sitten 5,39 kN kertaa 4 metriä plus 2 kertaa 2 metriä miinus 5 kN kertaa 2 kertaa 2 metriä miinus 2 kilonewtonia kertaa 2 metriä. Tuosta tulee noin 19,1 kilonewtonmetriä. Ja merkitään se sitten tuonne meidän kuvatuiseen suunnilleen tonne. Plus 19,1. No sitten meillä on enää tuo leikkaus 4. Saadaan mahtumaan se tänne. Leikkaus 4. Ja nyt mie en enää käy tuolta tekemään sitä vasemman kautta, vaan mie helpotan meidän tekemistä sen verran, että mie otan siihen nyt leikkauksen tuolta oikeasta suunnasta, oikealta käsin, koska se on huomattavasti helpompi tehdä niin. Meillä tulee paljon vähemmän voimia siihen osakappaleeseen, kun me otetaan tuo leikkaus tuolta oikealta puolelta, koska meillä tulee sinne vaan tuo BY. Nyt jos me otettaisiin tuo nelosleikkaus, käsiteltäisiin täältä vasemmalta käsin, niin meillähän tulisi sinne kaikki nämä voimat tässä näin. Ja silloin sitä momenttiyhtälöstä tulisi aika pitkä tai pidempi. Se on kyllä mahdollista. Ja silleen on oikeastaan hyvä teidän tätä samaa tehtävää sitten vielä treenata itsekseenkin, että teette sitten vaikka nelosleikkaukseenkin tuolta vasemmalta käsin ja sitten niin kuin oliko se Heidi, joka oli tehnyt jo itsenäisesti koko palkille oikealta käsin, niin silleen saa hyvää treeniä niihin suuntasääntöihin. Ja tuossa tosiaan nyt sitten kun tarkastellaan oikealta, niin suuntasääntöhän oli niin, että alaspäin oli positiivinen poikittaisvoimille, vastapäivään positiivinen momenteille ja oikealle positiivinen normaalivoimille. Ja nyt sitten tuota ohjetta noudattaen momentti leikkauksessa 4 on plus PY kertaa PY momenttivarsi, joka oli D joku 3 metriä. PY kertaa D. Koska PY vaikuttaa ylöspäin, se pyrkii pyörittämään tuota osakappaletta näin, ja se on tuon suuntasäännön plussuunta. Ja lukuarvoilla plus 2,6 kilonewtonia kertaa 3 metriä. Laitetaan vielä tuo tarkempi arvo sinne, plus 2,615 kN kertaa 3 metriä.
ja siitä saadaan sitten lukuarvoksi 7 plussaa plus 7,8 ONM. Ja näin me voidaan helpottaa meidän taivutusmomentin laskentaa, kun valitaan se suunta sopivasti. Valitaan suunta sieltä käsin, mistä meillä on niin kuin vähemmän niitä voimien momentteja käsiteltävänä. Ja sitä kannattaa muistaa ja hyödyntää sitten välikokeessakin, että kun tulee tehtävä, jossa on useita pistevoimia ja on pakko laskea monta leikkausta, niin laskee sinne vasemmalta käsin ne, mitkä on nopeampaa sieltä ja sitten oikealta käsin loput. Saa toki laskea jommasta kummasta suunnasta kaikki, mutta se on vaan sitten vähän työläämpää. Ja 7,8 kilonewtonmetriä laitetaan se tuonne leikkauksen 4 kohtaan. Ehkä jossain tuolla. Mittakaavoista vielä sen verran, että näiden kuvaajien mittakaavat ei tarvitse olla ihan eksakt just jetsulleen kokeessakaan. Mutta se, mikä on tärkeää, on se, että ne kohdat, mitkä on positiivisia, ne näkyy teillä siellä kuvaajassa positiivisena, ja ne, mitkä on negatiivisia, on negatiivisella puolella. Ei nämä minullakaan ihan millilleen ole mittakaavassa. Että ne mittasuhteet ei ole siinä se olennainen juttu, mutta että se on olennaista, että kaikki portaat näkyy oikealla puolilla, miinus- tai pluspuolella, missä ne sitten onkaan, ja momenttipisteet kanssa. No sitten vielä viimeistelläksemme momenttikuvaimeen pitää tietää, että mistä se momenttikuvaaja alkaa ja mihin se päättyy, ja mitäs meidän perussäännöt siitä sanoo. Eikös ne ollut tuossa kuvaajan sieltä orikon kohdasta ja sitten päättyy siihen samaa kohtaa, mihinkä toi edellinenkin kuvaaja päättyi tai alkoi. Kyllä, eli 0–0, koska meillä on nivelellisesti tuettu pää, joka ei kykene kantamaan momenttia siitä palkista tuonne reunaehdolle, niin siellä momentti menee 0. Ja nyt sitten tämä loppuhan on sitten kivaa ja helppoa yhdistä pisteet viivoilla tyyppinen harjoitus. Noin. Meni sivuun. Ja tämä kuvaaja on nyt sitten kokonaisuudessaan tosiaan tuossa pluspuolella. Laitetaan siihen sitten joku kiva väritys vielä. Noin. Tuolla visteen. Jees. Kun päästiinkin loppuun. Olisiko tässä kohti noussut jotain kysymyksiä, pohdintoja? Kysymys Joo. liittyy lähinnä siihen seuraavaan kotitehtävään, kun siinä on sellainen kiertävä voima laitettu sinne kepakon päälle, niin miten se huomioidaan näissä tämmöisissä, kun siitä ei ole vissiin ollut mitään puhetta? Joo, se oli ihan hyvä kysymys. Perussäännöissähän siellä, jos muistatte, niin siellä oli maininta siitä, että kun meillä on semmoinen ulkoinen kuormamomentti ihan palkkiin yhdessä pisteessä,
niin silloin siinä kohdassa meille tulee taivutusmomentti kuvaajassa hyppäys. Ja jos katson tuosta materiaalista, olikohan minulla siellä se tässäkin luentomateriaalissa se tuossa, se oli valittu. Eli nyt pitäisi näkyä teillekin täällä tämä kuva, eli tämä alin tapaus. Silloin kun meillä on ulkoinen kuormitusmomentti pistemäisenä sinne palkkiin, siinä kohti tapahtuu sen taivutusmomentin suurinen hyppäys tuossa momenttikuvaajassa. Mutta leikkausvoimakuvaaja ei näe tätä momenttia millään lailla. Koska leikkausvoimakuvaajahan tulee niistä voimista, niitä poikittaisvoimista. Ja se, että täällä palkin keskellä vaikuttaa tämmöinen pistemäinen momentti, niin leikkausvoimakuvaaja ei niin kuin noteeraa sitä millään lailla. Mutta taivutusmomenttikuvaajassa tapahtuu tämmöinen hyppäys. Sitä vähän otetaan haastavampia tehtäviä sitten kehiin. Oikein hyvää loppuviikkoa kaikille. Morjes. Kiitos. Kiitoksia Moro. samoin. Kiitos, moro. Jos